clientes perguntou para que gente consulta. Quando se mostrava uma dieta toda, puoleen kerran sitten, kun mulla oli tuo syvä halavio, niin enää ei parannut töitä paljon tehdä. Niin tuli mieleen, että kun teillähän se traktori on, niin käytössä, niin pääsitkö sä kuskaamaan nuo heinäpahalle tänne tilalle takaisin? Voi vittujen kevää! Älä! Jumalauta! Jumalauta! Ei sitten muuten kuin hyvää päivän jatkoa vaan. No. No niin, no. Peruna sinne katokseen alle no. Vaan. Nää se on. Semmosta joo. Kyllä. No reippaasti vaan eteenpäin. Joo. Nää se on. Joo. Miehen tuo sujuu. Joo. Perkele! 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 Jumalauta! Saatana! Ei saatana! Saatana! Me vittu. No ehto on möllykkätä sinullekin. Painu vittuu, saatana. Kuulemma nyt. oikein suurta tälle hommalle. Käy joka osaa näitä H-kaupan mainoksia tuonne kyläläisille, niin minä maksan sulle sitten vähän. Homma tehty. Tässä olisi vähän sama kuin kevää. Ei sitten muuta kuin hyvää päivän jatkoa vaan. Tämäkin kohtuu. Lähdet kyrväs.